Helsingin Aleksanterin katu, kesäinen keskusta. Kesäkuun kolmantena päivänä. Vilinää riittää. Keskuskadun pohjoisempi puolisko on nyt remontissa. On kesäistä, tästä on tulossa helteinen päivä. Täällä rannikolla ei ihan niin helteinen kuin sisempänä Suomessa, mutta lämmintä riittää, on poutaista. Ja keskuskatu toimii kesäisenä miljoona terassien alueena ja muutenkin Helsingin keskustassa on kesällä tunnelmaa.